Aika hyvää peli tuli. Aika hyvää. Ihan törkeen kova. Tänään pelataan mun tyttöystävän kanssa rankedia ja me koitaan päästä Unrealiin mun tyttöystävän kanssa. Mikä sun nimi on? Aija. Okei, sun nimi on Aija. Lähdetäänkö ottaa Unreal rankkeja? Lähdetään. Nyt ei saa sitten kuolla. Tossa ei, mitä nää tekee? Mitään, nää on ihan sukkia. Nää on ihan sukkia. Supassa. Juu, nää on ihan paskoja. Siinä on toka. Nats! Okei, tästä on tänä hyvä peli. Kommentoikaa tuohon alas, jos te haluatte, että me halutaan semmonen sarja mun tyttöystävän kaa. Et me grindataan yhdessä Unrealiin. Tää vähän kaikuu ikävästi, kun me ollaan samassa huoneessa. Mutta mä veikkaan, että se ei kusen video. Luultavasti. Okei, kuka saa? Nap! Mä jänskättää. Vähän joo. Ei sun tarvi jänskättää. Okei, mulla on 4 tappoa. Mulla on 4. Hei, täällä on jo yksilit sinä. Hei, täällä. Onko? On. Mä tuun sinne. Tänne. Ei. Missä se on? Täällä. Naps! Naps! Okei, aijaa, mennään puskemaan. Laita turvavyö kiinni. Joo, mennään. No onks turvavyö kiinni? En mä tiedä. Voitko se oikeesti laittaa kiinni? Ei voi. Ei saakeli. Päästä seuraamaan mitenkään. En mä pysy sun mukana. Koitapa pysyä. Koitan. Koitan löytää meille vihuja. Nyt kuuluu ääntä. Onko oikeesti? Onko sinä? En. Onko siellä vihollisia? En hakan. Onko siellä oikeesti vihollinen? On. Täällä on joku hukkas. No hyvä. Sä oot hyvä etti vihollisia. Täällä. Mä tuun. Onko mä? Oota mä tuun. Mä oon siellä jo käytännössä. No niin mä oon siinä. Missä se on? Hyvä! Tapuit sä sen! Tapuit sä sen just! Oho! Tänne tuli varmaan sen kaveri. Joo, ei se vissi oo. Mennään matumaton. Mä oon tulossa. Tapuit se senkin! Okay. Siis chatti me tullaan pääsee ja... No et pelle. Me tullaan päästä aivan hemo nopee Unrealiin, kun tää vaan kärrää mua. Siellä on lisää jossain. Onks sun 2 killia jo? Okay, sä et legitisti pelleillä. Mä menen täällä. Come on! Meikälä jo. Hei, eiks täällä ne vartijat? Mitä? Eiks tää nyt tuu ne vartijat? Mä tänne... Ei. Ei ne oo lähtenyt tästä pelistä. Onko? Joo. Kato tää. No hyi, mä paskon näin. Oi, mä sain liilan aseen. No se on kova. Tällä mä tapaan kaikki. Hyvä. Tapa vaan. Lupa annettu. Tipun lousko päällä. Tässä on. Mä tuun ihan sekunnin päästä. Joo. Tänne miten mä missaan? Miten mä... Tääks tää on huono ilman tähtäitä? Okei, mulla on... Okei, vähän mä saan tappoja tästä. Sun pitää löytää semmoset siivet. Niillä pääsee tosi nopea liikkoon. Sä oot niin keijukainen, niin ne sopii sulle ne siivet. Come on! Hemmetin paljon tappoja. Mulla on 15. Okei, aijaa, mä teen oikeesti tappojen näytyksen. Mitä mä... Siis mä löydän koko ajan vaan lisää pelaajia. Okei, jos mä löydän näin paljon pelaajia, niin... Miten mulla on näin paljon tappoja? Nice. Mennä, älä kuole. Missä ne on? Löydät sä ne? Missä ne on? Kuoleks sä? Onks se siellä? On, mutta on sun kaveri. No mä tuun sinne, oot ihan hetki. Älä kuole nyt, mä tuun sinne. Tapoit sä molemmat? Joo. Yeah. Tapoit sä 2 just? Et tappanu. Mulla jännittää. Tapoit oikeesti 2? Ei näyttä mun
lisää on. Tapoit sä oikeesti kaksi? Tulee lisää. Joo, mä tapoin tää. Tapoit sä oikeesti kaksi? Minä vaan liila parempi. Liila. Tapoit sä oikeesti kaksi just? Joku vei mun kulta sinä sen. Eiks sä kuule mua? Eiks sä kuule mua? Kuulen. Tapoit sä kaksi? Joo, mut veiks sä mun kultaset aseet? En. Veit. Enkä vien. Mä arannan ne takaisin. Oota, mä oon täällä vihollinen. Rotta. Oh shit! A rat! There's a rat! Meinaako? Mä teen kovan työn, niin sä tuut varjoon. Oota, ui siellä kävi. Oota hetki. Siis tästä tulee, ai me saadaan ihan törkeästä tappoja. Mä sain taas tapoa. Okei, me saadaan oikeesti ihan puusti tappoja. Ihan vieressä, kirjaimellisesti mä oon niitten luonne. Missä tää on? Tossakin on. Siihenkin jäi. Okei, mä menen tappoennätykseen. Mä menen, siis mulla on 24 tappoa. Mitä? Ei tässä voi olla todellista. Jäi. Jäi! Oi, kun tää onkin sotka, niin ai helvetti tämä on. Jäi! Mä oon 27 tappoa! Mulla on 4. Hyvä aija. Edessä. No ne oli tässä ihan vieressä. Ja mä etän tästä taas tappaa enää, jos mulla on pakko vaan tappaa kaikki. No ei kyllä oo ketään. No ei siinä oo ketään. Niin sä kusetat tytti, jee. Niin et sä kusetat tappaennätyksen vaan. No ok, bet. Et sä vittu stiilan mun killiin, vittu rottaa. Täällä jossain menee. Jäi! Se ottaa riivut! Älä ammu! Älä ammu! Saadaan lisää tappoja! Me kauas vaan! Miksi? No koska antaa se riivuttaa, että on enemmän killeä, kun se nostaa kaveri ylös. Sä voit tappaa se vaikka sitten, jos haluat. Älä me lähes! No niin, nyt se ei enää nosta se kaveri. Onks se nytte? Noniin. Juokset se karkuun. Hähä, juokset. Mulla on ku tämmönen ihmease. Joo. Mikä tää on, oota? Oota, mä käyn tappaa tän yhden. Sasekeeper sotkan. Ui vittu, mikä jätkä oikeesti. Tekeks tälle ees mitään? Mä menen herran. Mä menen kuitenkaan. Mitä tyyliä? Mä en oo ihan varma, mikä mun tappaa nyt on. Ed! Aika hyvää peli tuli! Aika hyvää! Ihan törkeen kova. Meillä on 40 tappaa jo. Ai kova hei. Mä enkä kuolle pelaajista. Kuutti toi. Tuo kanava jatkoi. Mä tiiin, meillä on yks hengisenä. Tästä. Okei, mikä peli? Meillä on 43 tappoa, oh my... Naps! Come on! Pistä siihen. Kovaa. Jos te tuusii kanavalla, pistäkää kaikki kanavat tilaukseen. Pistäkää like videolle. Ja bronssista päästiin... Silver ykköseen, come on! Come on! Nähdään seuraavassa videossa, moro! Nähdään.